pääs masooni takaisin tähän valtion nokkaan, kun tein sopivan setuvin siihen. Tota, 0,66 ohmia. Tuosta tuota, Nikromi, 4 mm kehällä. No ei se nyt perkele halua tarvittua. No niin. Semmoinen. Just passeli tähän. Aika hyvää. Käy just tähän. Tarvii ehkä vaihtaa pumput, kun maistuu vähän palaneen. Tämä oli tuossa lipon nokassa ja saattaa olla, että vähän liian kuivaksi asti pössäätin tuossa huomalla. Tuskissani kipujen vittu raatelemalla. Niin tota, ei oikein älli pelaa. Nukuin liian pitkään, viivästyi huomun kipulääkki. Niin ihan yhtä helvettiä oli monta tuntia tossa. Pystynyt olemaan saatana mitenkään päin kuin koski. Vieläkin on tosi vaikeaa, että mä liikun. Ei ole kivovammassa elämä. Ja siis sitten pääs takaisin Liponokille tuo temple. Siinä on 0,72 ohmi. Kun en muista millä, silloin kun ostin tuon G-tupemasoni yhdistelmä, niin en muista millään kuka se sälli oli, mikä sanoi, että jos haluaa luopua, niin häntä kiinnostaa. En muista, kun nyt minä voisin olla sitä luopumassa, koska mulla on tämä lipo. En toista tuommoista möhkälettä tarvitse. Jääpi aika vähälle käytölle nyt kohta mä lipoon. Mutta laitan tämän video YouTubeen ja laittelen, linkittelen tuonne Facebookiin. Saapi sen Arctic Vape Mass Facebook-ryhmän kautta ottaa yhteyttä, jos jotta kiinnostaa tarjota tuosta riittävästi rahaa.
itse siitä maksan 250 postinnin päivinä. Noin. Sitä, siitä alle on tulla tarjota. Jos sen verran on rahaa laittaa ja kiinnostaa tuommoinen laatumeksu, niin se on helvetin hyvä. Mulla vaan esille on nyt tarvetta. Niin ei muuta kuin se höyryhiire Facebook-ryhmän kautta viesti. Ruvetta hieromman kaupan. Psykehöyrys.